Tervetuloa kaikki kattoo video. Kahvilenkillä järven päässä. Se on EM-kisaviikko. Tänään on torstai 3 päivän päästä, eli sunnuntaina on EM Gravel. Sitä kohti. Nyt vielä viimeiset suomalaiset pullat nassuu. Nautitaan tästä viimeisistä lämpimistä päivistä Suomessa. Kelpaa. No niin, gravelpyöräily EM 1. päivä lokakuuta, tänään keskiviikko, kisa on sunnuntaina. Tänään oli vielä viikon tärkein treeni, niin sanottu key training. Meni ihan hyvin. Täällä vähän sataa, mutta se ei haittaa loppusuoraan. No niin, niin kuin kuvasta näkyy, me tehtiin virhearvio. Ei kestänyt vikaa Suomen lenkkiä tälle kaudelle. Vaihteisto akku. Ja tänään pyöritetään. Mä oon kuullut semmoisen termin monta kertaa, että spin to win. Niin nyt katsotaan, mitä tapahtuu sunnuntaina. Lenkki lyheni. Mennään kotiin kirjaimellisesti latailemaan akkuja. Kävin tosta Keravalta Lundbergiltä hakemassa tuubeliimaa, ja se ei voi tarkoittaa kuin yhtä asiaa. Lauantaina alkaa omalta osalta siis syklocross-kausi. Pääsen liimailemaan vähän vanhoja kunnon tuubeja syklovanteille, eli palataan siinä asiaan kanssa muun osalta. Ja siinä näkyy crossitykki vuodesta 2017 palvelee yhä. Crossi siellä. Tulin siis tähän paikalliselle hiekkamontulle tälleen vuoden jälkeen testaamaan, miltä se syklopyörä ja vajaan 2 paarin tuubirengas tuntuu alla taas. Nyt alkoi aurinko näyttäytymään, niin päätin sitten spontaanisti hypätä vähän kisaamuna kokeilemaan sitä pyörää. Ja tosiaan tänään on siis kisapäivä Espoon Ollarissa, kauden eka syklocrossi. Joku voisi sanoa, että vähän viime tinkaan, kun tänään kisa-aamuna hyppäsin ekaa kertaa syklocrossin pyörässä selkään, mutta vähän viime hetken reeniä. Pikkusen taitojen hiomista, tai oikeastaan en mä semmoista tuntuman hakemista. Kyllä noita taitoja tässä viimeisen 10 vuoden aikana ehtinyt hiomaan, niin nyt vaan herättelee ne sieltä jostain takaraivosta taas esille ja illalla sitten kisaillaan. Ja täällähän on jo joku paikallinen käynyt selkeästi hiomassa taitoja. Täällä on jälkiä. Enkä siis oikeasti minä. Näköjään se Tuusvassa alkaa olla syklocrossi kova sana. Kyllähän toi 1.7 paar tuubirengas alla sit Baby Limus Challengelta muljuu alla ihan eri lailla kuin mikään muu rengas, ja se on vähän totuttelua.
Meanwhile, Mittelyhän ei alkanut ihan parhaimmalla tavalla. Lähdettiin Akseli ja Matiaksen kanssa pyörittelemään ja siellä on klassinen vanha kunnon tuplaflätti. Millä nyt tuntuu? Kyllähän tää menee. Tässä on vielä aika hyvin kisaan aikaa. Akseli sanonut kamat kuntoon, tai oikeastaan, mitäs kävi? No tosiaan molemmat renkaat meni eessä ja takaa puhki, mutta onneksi oli mekaanikko vieressä ja Kimmolle kiitos, että sai kiekot lainaa ja pääsee kisaan. Joo, tosiaan Kanasen Kimmo pelasti Akseli Pälkän. It was at this moment that he knew he fucked up. Ratahan oli niin kuin näkyy todella mutkikas ja itsellä oli aika ongelmallista toi momentumin ylläpito noissa mutkissa. Tosi haastava rata siinä mielessä, kun niitä mutkia käytännössä oli jatkuvalla syötöllä. Tää oli ehkä omasta mielestä yksi sen mutkikkuuden puolesta haastavimmista radoista, mitä nyt näissä cyclocross-kisoissa on ollut. Mut onneksi tässä on vielä aikaa reenailla tekniikkaa ennen SM. Lajihan kuuluu erittäin raapasen pyörän putsailu heti kisan jälkeen. Täällähän ei kisa ihan putkeen mennyt. Tosi, ajotaidostahan se jäi tänään kiinni. Tosiaan, kyllä se nyt huomasi, että aamulla oli eka kerta, kun tähän pyörään tänä vuonna kuussa. Mutta tästä mennään eteenpäin. Toivottavasti Antti, sulla menee EM-kisa vähän paremmin suhteessa kuin tää meitsi touhu tänään. EM starttiin semmonen 1,5 tuntia aikaa. Pitää alkaa pikkuhiljaa pistelee kamoi päälle. Kamoi päälle alkaa valua starttipaikalle. Starttilista aika kova. Rata tosi nopea. Tosi semmonen ehkä maantiemainen. Veikkaa, että tuo tulee tosi kovat keskinopeat. Vuorollisia tilanteita varmaan aika paljon. Tänään kisassa toivotaan vaan, että kalusto ja mies pysyy ehjänä. Että pystyy ajaa ehjän kisa. Mulla on ehkä sieltä Italian uusi World Gravel Seriaksesta pieni peikko vielä. Toivotaan, että pystyy saamaan ehjän kisaan ja tulosta olisi mahdollisimman hyvä. Yo! Everybody, and a very warm welcome to live coverage of the 2023 European Gravel Championships. Racing today through the Brabant forests in Flanders, and this is the situation in the men's race. Elite men, elite women, both racing together. We've got the amateur categories, the masters are here, everybody's on the road, off the road. This is gravel and the spirit of gravel at its finest. And if you're getting confused here, these are riders who are in different races on the same parkour,
behind Jasper Stuyver, being lapped by Jasper Stuyver. Yeah, it's pretty rare to be on the same course at the same race with shredders like this, you know, I mean, full speed. But I say these lap riders now possibly causing it, when they're riding well, they're sticking to the side, but it's forcing them to possibly to the worst line on the course. But it's nice for Stuyven is the fact that they're still blocking a chunk of air and he's just whizzing from group to group and using the slipstream. It's Jasper Stuyver, who is the European and Belgian champion of gravel. Eilen oli EM Gravel. Siitä nyt siis palaudutaan lenkin ohjassa vanhassa kunnon Herlenissä, jossa mä sit asuin 1,5 vuotta, kun ajoin vielä maantieltä blogissa. Ja hauska käydä tai olla takaisin täällä. Mut tosiaan eiliseen Siranka-kisa. Lähtölista oli aika kova. Paljon maantiekuskeja kovia semmosia. Toivenit, Timmerlier, Bertolt Lerberg. Tosiaan kisa lähti aika vauhdille. Eka tunti oli omalla kohdalla ainakin ihan täysiä. Tosi nopea rata. 160 kilsaa. Paljon mutkaa. Alku lähti kovaa liikenteeseen. Alussa oli 2 28 kilsan lenkkiä. Se oli yksi 47 iso kierros, jonka jälkeen sitten taas 2 lyhyttä kierrosta. Käytännössä mä tipahdin siitä ekasta porukasta sen toisen lyhyen alkukierroksen lopussa. Jonka jälkeen meitä jäi sitten 10 kaveria mun ryhmään. Sitten oli tosiaan 20 kaveria siellä kärjessä ja periaatteessa sillä kokoonpanon loppuun asti. Itsellä oli ainakin heikko fiilis koko päivä. Ei oikein löytynyt semmoista rytmiä tai kulkua, mitä olisi toivonut. Varmaan kauden toiseksi tärkein kisaa. Mutta voitin sen meidän ryhmän kirin 20 sijasta. Mutta jostain syystä tuloksessa olin 20 eka, mutta sillä niinku suurta merkitystä on. 20 vai 2 eka, mutta tulos kuulostaa ainakin oman korvaan varsin tiiviseltä. Vaikka millään tavalla päivän olotila tai kunto ei niinku omaa mieltä pahemmin lämmittänyt. Ei kai siinä. Tästä on mun mielestä hyvä lähteä kohti MM:iä ja niin oli mun mielestä hyvä saada tosi kova gravelissa tähän. Toivotaan, että tuossa kauden parasta kuntoa. Omasta mielestä kuntoa ei vaikuta tällä hetkellä enää siltä, mitä se on ollut. Saisi omasta kropasta vielä puristettua yhden kovan suorituksen ja se olisi sitten sunnuntaille. Ei muuta kuin MM:iä kohti. 1 viikko vielä kautta jäljellä. Sitten saa nauttia. Elikkä pyöränä toimi Cannondale Super 6 Evo CX. 48 hammasras, niin kuin aina. Tällä kertaa ajettiin maastopolkimilla. 1044. Kumeno toimi. Vittoria Terener Drive 40. Ja edessä tämmönen varsin kulunut, josta toi keskikohta on melkein kulunut pois. Takana vähän uudempi, jos oli vähän enemmän kuviota jäljellä. Mulla oli mukana 2 isoa patruunaa. Kyseinen multituuli. Sitten oli Stansin plugit. Sitten oli tietysti vielä patruunoihin tämmönen pää, mikä päästää vaan patruunaa ilmaa ulos silloin, mutta tää on tälleen. Tossa ketjulinkki. Eli näillä mentiin. 3 days later. Joo, eli tulevana viikonloppunahan on mulla ei olekaan Kouvolan syklocrossi tiedossa, vaan Pirkka MTB Marathon maastopyöräkilpailu tuossa Ylöjärvellä Tampereen kupeessa. Vaikka maastopyöräkisatkin on tulossakin, niin ne silti jäi tosta omasta esityksestä Pollarissa sen verran karvas maku suuhun, että oli pakko ottaa tää syklocrossipyörä esiin ja tulla vähän hakee lisää sitä kuuluisaa tuntumaa siihen ajoon. Näkee, että on vähän veivattu. Ja koska syklocrossi SM-kisathan on vasta marraskuun loppupuolella, niin siihen on vielä hyvin aikaa. Käydään vaikka täällä Lahdesjärven rannassa vähän ottamassa tuntumaa tuohon tasapainottelun pyörän päällä. Hiukan harmi, kun on se Pirkka-maraton ja Kouvolan syklo päällekkäin, kun ei täällä Suomessa kuitenkaan ole noita tapahtumia ihan niin kuin muille jakaa. Että en tiedä, onko taustalla tehty harkintaa ajankohtien päällekkäisyydestä, mutta olisi ollut mielenkiintoa ehkä molempiin mennä, mutta kyllä mulla kallistuu tuohon lähempään, eli Ylöjärvelle suunta. Ja syksykelithän alkaa olemaan parhaimmillaan. No tässähän käytiin sitä paskasta. Siellä on takatuumi hajalla.
liikutetaan kotiin. Vaihdetaan vaikka sitten pyörää tai sitten vaan jätetään se on siinä. Mennään vaikka juoksemaan. Nämä ajosortsit on kyllä lifehacki. Gore-Texia, pitää vettä. Samalla lailla toimii kuin sadetakki. Lämmittää kivasti, kun ei reidet kylmät sataisi. Joo, se on ekaa kertaa talvihousut, kengässuojat ja nämä sortsit, Gore-sortsit jalkaan, kun tullut vähän nihkeet keli tänään. Huomenna on Pirkka. Täytyy käydä vähän ajamassa. Herättelee jalkoja eli sen lepopäivän jälkeen. Täytyy ottaa noin sateenpitävät kengänsuojat, kun ei jaksa tätä, että kylmettyy varpaat, kun se on 3 astetta ja 100 vettä ennusteessa. Niin kyllä näillä varusteilla on tunnin puolitoista tuolla ajelee, mutta varmaan sen jälkeen kyllä palattava kotiin. Ei se auta muuta kuin vetää avaavat verot alta pois ja varmaan suunnata kotiin. Ei tässä. Alkaa olla sormet aika kylmät. Eihän tää vaadi tämmönen kelimuoto kuin yhden reenin avaavilla tehoilla ja no sit vähän enemmän tai vähemmän lahoa pääkoppaa. Ja maaliin saapumassa miehet. Yleinen luokka, pitkä matka 60 kilometriä. Voittaja Jaakko Sillankorva, Porvo Akilles. 2:38. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. No niin, terve kaikki. Nyt ollaan täällä Tyynemeren rannalla nauttimassa lomasta. Tosiaan viikko sitten oli MM Italiassa, josta ei nyt ihan hirveästi kuvamateriaalia tullut, mutta voidaan pitää sellainen pieni story time tähän väliin. Nyt ollaan Italiassa keskiviikko. Sunnuntaina MM-kilpailut. Täällä painetaan rekordia tällä hetkellä. Tänään vedän eka osan, ekat 70 kilsaa. Ja sit huomenna torstaina sit se viikot 100 kilsaa. Täältä näyttää. Eli kisa lähti aika nopeasti liikkeelle. Kaikki katsojat varmaan on jossain määrin kurssissa, minkälainen starttilista siellä oli. Että siellä oli maantien puolet ihan monumenttivoittaja, parhaat gravel-kuskit, unboundin voittajat, sun muuta. Ja 230 lähtijää tosiaan kisaa. Oma starttipaikka oli 78, mikä oli sille ihan hyvän pääsin. Aluksi kierrettiin semmonen 4 kilometrin starttiluuppi semmosen järven ympäri, jossa oli itse asiassa 2007 tai 2008 syklocrossin MM-kisat samassa miljöössä. Niin sen ympäri pääsin ihan hyville paikoille, varmaan semmoiseen top 20 sen ekan 4 kisan aikana. Ja sit se olikin aikalaista paikahakua ja hektistä. Mut itelle ei ollut siinä mielessä mitään ongelmia sen kanssa. Ja tuntui tosi hyvältä. Sitten Volkon Artilla meni rengas. Huomasin sen ekalla huoltopaikalla. Ja sit itse asiassa sen jälkeen heti mulla meni ekan kerran rengas. Käy niinku kilpailu ekassa mäessä, missä sit ensimmäinen pieni selektio tehtiin. Sain sen aika nopeasti korjattua.
2 Stansin plugilla, sit patronasta ilmaa ja sit sen jälkeen tosiaan jatkoin matkaa. Siinä meni muutama minuutti. Olin plus 100 sijoituksilla siinä vaiheessa, että tiesin aika lailla, että kisa ja hyvän sijoituksen mahdollisuudet oli kyllä mennyt heti siinä vaiheessa. Sitten aina yhden ruotsalaisen kanssa ajettiin porukkaa kiinni, saavutettiin monia porukoita ja päästiin nouseet muihin porukoihin, mutta kilometrillä 73 mulla meni rengas niin pahasti, ettei siitä sitten voinut enää korjata. Taisi olla itse asiassa sama paikka, missä Vuoton Ahtillakin meni sitten toisen kerran rengas. Et sitten kisa jäi siitä kesken. Tietty oli aika iso pettymys omalta kohdalta. Kuitenkin oli kauden päätavoite ja olisi ollut kiva pärjätä siellä.